soitamme. Roni on täällä. Joo. Roni Kumar-Saha. Joo. Tervetuloa, Roni. Roni, tervetuloa. Hän on mun ystävä, Roni. Okei. Joo, toivottavasti mikrofoni toimii. Roni? Ei vielä, ehkä en tiedä. Roni, moikka. Moi. Joo, tervetuloa. Toimii, joo. Nyt kaikki toimii, kyllä. Joo, joo, tervetuloa. Joo, mä kuulen hyvä sinulle. Okei, kiitos. Jos sulla on kuulokkeet, headset, laita päähän. Joo, ja Hossein, tervetuloa. No niin, aloitamme. Tai me aloitetaan. Aloitamme. Oho, mihin mä kirjoitan hetken. Sori. Aloitamme. Tai me aloitetaan. Onko se sama juttu? Tarkoittaako se sama? Joo. Okei, miksi sitten mä voin puhua aloitamme, me aloitamme, ja miksi mä puhun myös me aloitetaan? Aloitetaan on passiivi, tai aloitetaan ja puhukieli. Joo, puhukieli. Hyvä. Kyllä, joo, on puhekieltä. Onko se sama verbi? Sama. Joo, sama verbi. On sama. Joo, mikä? Aloittaa. Aloittaa, kyllä. Aloittaa, to start. Joo, aloittaa. Kyllä. Minulla on vain kysymys. Joo, kysy vaan. Joo, me aloitetaan. Luulin, että se... Se voi tarkoittaa sekä let's start and ei. Me aloitetaan on ihan puhekieltä. Me, we start or we will start. If you want to say let's start something, then you say me pois ja sinä puhut aloitetaan. Oho. Aloitetaan. Ja huutomerkki. Huutomerkki ja tämä. Tämä sitä tarkoittaa, että let's do something, let's start. Joo. No, me. Ei. Okei. Okay. Joo, Yrjö, so could you please say, for example, let's go, let's write, let's speak. Voisitko? Joo. Kirjoitetaan, aloitetaan. Hyvä. Kirjoitetaan, puhutaan. Hyvä. Puhutaan, kyllä. Puhutaan suomea. Mennään, kyllä. Suomea, yes. Ei englantia. Mennään. Okei, okay. Entä negatiivinen? Ei englantia, ei enkkoa. Sano. Let's don't speak English. Alla puhutaan englanniksi. Ei puhua. Onko? Hyvä. Kuka? Onko siellä kuka pieni hetki? Minä olen Fazale, mutta tämä kirjoittaa Hossein. Se on väärä. Joo, mikä sun nimi on? Mun nimi on Fazale. Kasale, onko? Joo, kyllä. Kasale. Joo, Kasale, sano uudestaan. Mitä sinä sanoit äsken? Joo. Ei? Ei puhuta. Kiitos, kyllä. Joo. Ei. Ei puhuta. Mitä kieltä? Ei puhuta. Ranska. Kyllä. Ranskaa. Tai sitten, mitä kieltä?
Venäjä, okei. Venäjä. Enkua. Mikä kieli? Englantia. Kyllä. Joo, puhekielinen sana. Yrjö, kiitos, kyllä. Ei puhuta enkkoa englantia, kyllä. Ei. Kiitoksia. Hossein, jos sulla on kuulokkeet tai headset, voisitko sä laittaa päähän? Joo. Okei. Okay. Kiitoksia. Joo, kiitos. Koska mä kuulen huonosti. Mitä? Joo, ja vielä kysymys, mitä tarkoittaa älä puhu? Älä puhu, don't speak. Onko se sama tarkoittaa sama kuin ei puhuta? Like you don't speak. Älä puhu. Like if I say to you, like don't speak Russian or don't speak English. But if I say ei puhuta, like you and me. Let's don't speak. So, joo, eli kato, älä puhu, no englantia, okei. Okay. Älä puhu, minä puhun sinulle, joo, ja epäkohteliaasti, not polite. Älä puhu englantia, okei. Okay. Ei puhuta. Mä puhun sulle ja itselleni, and to myself also. Yrjö, ymmärrätkö sä? Ei puhuta. Joo. Yrjö, jo. Ei puhuta englantia. Minä en puhu vain sinulle, myös itselleni. Also to myself, like we. We don't speak English. Do you understand? Joo, yes, ymmärrät sä. Okei, selvä. Me emme voi sanoa, täällä on ei puhutaan. Ei. Ei. Ei puhuta. Sitten on oikein. Jos mä sanon ei puhuta, onko se hyvä? Mikä? Sorry? Jos mä sanon, ei puhua. Ei puhuta. Vai Roni. Ei puhuva. Puhuva? Ei. Miksi? No ei. Miksi ei puhuva? Kenellä on siellä mikki auki? Noin, Lisa, tervetuloa. Joo. Ei puhuva. Siis puhuva, ei, Roni, puhuva nainen, joka puhuu. Puhuva. Joo, eli nainen, millainen nainen? Nainen puhuva, nainen, joka puhuu. Eli ei puhuva, ei. Miksi? Ei. So maybe I don't understand, what do you mean, but not in this case. Ei tässä tapauksessa, ei. No, jos mä kysyn sulle, onko se vaara tai, joo, tai hyvä. Ei ole hyvä, ei. Mitä? Koska mä en ymmärrä, ei puhuva. Mitä ei puhuva? Kuka? Kenestä sä puhut? Roni. Ei puhuva. Ja mitä? Joo. Joo. Sano koko. Nyt mä ymmärrän. Ei puhuta. Ei. Eli sano koko lause, all your sentence, then I can say yes or no. Sitten mä vastaan, onko oikein vai väärin. Mutta ei puhuva englantia, ei. If you mean like let's don't speak English, so no, ei. Hussein. No niin. Okei. Okay. Minä vain vielä kysymys. Tarkoitatko
Ulkona rakennetaan rakennuksia. Onko se tarkoita vaikka ulkona? Sama passiivi, joo. Let's building? No, ei. Ulkona some people building? Ei, joo. Rakennus, työ, maalla, se paikka, missä rakennetaan. Joo, rakennus, työ, maalla. Mitä siellä tapahtuu, Yrjö? Sanotko koko lause, sana? Ulkona rakennetaan rakennuksia. No joo, ehkä ei ulkona, vaan rakennustyömaalla rakennetaan mitä? No mitä rakennetaan? Talo. Okei, vaikka taloa. Joo. Taloja. Tai taloja, kyllä. No niin, passiivi, rakentaa, rakennetaan, okei. Me emme tiedä kuka. Tässä ei ole tekijää. Kuka tekee? Kuka? Yrjö rakentaa? En tiedä. Roni rakentaa? En tiedä. Kuka? Ei ole tekijää. Eli rakennetaan, they build, I think in English, yes? They, somebody, but we don't know who. Yeah. Joo, okei. Okay. Mutta passiivi kyllä sama juttu rakennetaan. Tai sinä puhut minulle, rakennetaan talo, Xenia. Let's build a house. Rakennetaan talo. Okei. Rakennetaan vaan. Joo. Tai sitten sinä puhut ei. Ei rakenneta taloa. Okei. No sitten ei rakenneta. Joo. Tai me puhekieltä. Me rakennetaan sun kanssa taloa. Okei, puhekieltä me rakennetaan sun kanssa, me rakennetaan, joo. Minä rakennetaan, ei, sinä rakennetaan, ei, vain tämä, only this, me rakennetaan. Yrjö, Roni, kysy vaan. It depends on the order of the word. Kyllä. Joo. Tässä lauseessa pitää olla me, always aina, me rakennetaan, joo, koska jos ei me, sitten tämä rakennetaan, let's build, so different meaning, ymmärrätkö Yrjö? Joo. Joo, okei. Okay. Mutta passiivi, kyllä. Passiivi. Mutta jos sano ulkona rakennetaan talo, tarkoittaa se minä ulkona. Tai other people? Ei, joku. Me emme tiedä. Eli they build. I think in English they build. But who they? I don't know. In this sentence there is no. Ei ole tekijä. Ei. Ulkona, okei, okay, paikka, place, ulkona, mm-hmm. Mitä tehdään, passiivi, rakennetaan ja talo. Okei, okay. Mutta kuka? En tiedä. Siksi, that's why, siksi tämä passiivi rakennetaan. Joo, ja jos joo. Me sanotaan, rakennetaan ulkona talo, se tarkoittaa, että we are going to do it. Jos sinä sanot, rakennetaan ulkona talo. Yes, but I think, tiedätkö mitä, että ulkona, suomalainen ei sano, että rakennetaan ulkona. Voitko sä sisällä rakentaa?
ehkä ei remontti voi olla, mutta ulkona. Se on joka tapauksessa ulkona tämä talo. Yrjö. Joo, eli tämä ulkona ei ole tosi hyvä. Ulkona, like outside, on the street? Pihalla ehkä. No mutta suomalainen ei sano ulkona rakennetta, koska se aina ulkona, aina outside. I think they build always like outside, not inside some warehouse. So ulkona ei ole tosi hyvä. Pihalla ehkä. Pieni vierastalo, pihalla, piha, yard, joo. Tai rakennustyömaa, tämä paikka on hyvä. Tai sitten piha, pihalla, pihalle voit sanoa myös, joo. Okei. Okay. Yrjö, ootko varma, että sä ymmärrät nyt tämän? Joo, selvä. Okei. Joo, it depends on the order. Kyllä. Put in the first place, it means let. Joo. If you put it joo. On the second. Joo. If first place and this you see huutomerkki. Okay, let's do something. Joo. Rakennetaan talo. Puhutaan suomea. Kirjoitetaan viesti. So let's do something. Kyllä. Se on eri asia. Puhutaan suomea ja suomen puhutaan. Okei. Pitää olla paikka. Missä? Kurssilla puhutaan suomea. Kurssilla puhutaan suomea. Eli missä, mitä tehdään ja mitä puhutaan. Joo, eri juttu totta kai. Yrjö. Joo, mä ymmärrän. Eli paikka, kurssilla, mitä tehdään ja puhutaan ja mitä puhutaan esimerkiksi. Kyllä. Asma, tervetuloa. Ei. Kiitos. Joo, täällä on meillä kuuma keskustelu. Kuuma keskustelu täällä, kyllä. No niin, vähän puhutaan nyt. Ram. Joo. Voisitko sä lukea tämän kysymyksen ja vastata siihen? Okei. Okay. Riitääkö sun aika kaiken? Joo. Voisitko vastata? Riitääkö... Onko se tarpeeksi? Tarpeeksi? Joo. Enough. Okay, enough. Joo. Okay. Riittääkö sun aika kaikkeen? Ei. Joo. Joo. Okei. Okay. Ei. Aika ei ole riitä. Joo. Ram, kato. Mun. Aika. Aika. Mm-hmm. Ei ole pois. Okei. Okay. Joo, ei. Ei riitä. Kaiken. Kaiken, joo. Kaiken. Joo. No, mun jo. Aika ei riitä. Kaiken. Joo, puhu lisää. Miksi? Okei. Koska minulla ei joo. Ole jo. Ei ole aika okay. Onko sulla kiire? Opiksi. Onko sulla kiire koko ajan? Kiire? Joo. Mulla on. On kiire. Kova. Onko kova kiire? Mm-hmm. Kova kiire koko ajan. Joo, mitä sä teet? Esimerkiksi toita. Okei, okay. Oot sä töissä? Oletko? Joo. Okei, okay. Mä oon töissä. Toissa ja oppia,
Opiskelen. Opiskelen, joo. Joo, opiskelen. Mitä opiskelet? Suomen kieli. Joo, suomen kieltä. Kieltä. Joo. Ja sitten itse tehdä ruokaa. Okei, okay, kotitöitä. Ja kotitöitä. Joo, joo. Onko sulla perhe täällä Suomessa? Ei, mä oon yksin nyt. Asut yksin nyt. Okei, okay, okei. Okay. Kyllä. Työn jälkeen, työn tai kurssin. Kurssin jälkeen. Joo. Mä myös. Joo. Myös tehdä ruokaa. Joo. Ehkä sun täytyy tehdä. Joo, mun täytyy. Mun täytyy. Mm-hmm. Täytyy tehdä. Tehdä ruokaa. Ruoka. Kenelle sä teet ruokaa? Kenelle? Minulle. Joo. Itselleni. Okay, itselleni. Joo. Okay. Itselleni, kyllä. Itselleni. Okay, itselleni. Tehdään ruoka itselleni. Teetkö sä kotitöitä? Ehkä sä peset astioita käsin? Joo. Mä pesen vaatteet, mutta vain viikonloppuna. Okei. Okay. Joo. Joo. Ei joka päivä. Joo. Viikon loppuisin pesen pyykkiä. Joo. Pyykkiä, kyllä. Pyykkiä, okei. Viikon loppuisin pesen pyykkiä. Entä lattioita, lattia, floor? Aha, joo. Imuroin lattia. Joo, imuroin. Tai sitten imuroin. Se on hyvä. Ei tarvitse lattia. Like a kid, you know? Some kind of kid. Like, joo, floor. Kyllä, imuroin. Kuinka usein? Kuinka usein? Vain yksi kerta viikossa. Viikossa, okei. Okay. Joo, kerran. Joo, kerran. You can say. Voit sanoa kerran viikossa. Okei. Okay. Joo, myös säännöllisesti. Okei, hyvä, säännöllisesti. Joo. Säännöllisesti. Harjoittelen. Joo, mä teen harjoituksia tai harjoittelen, joo. Okei. Okay. Joo, mä teen. Teen harjoituksia. Harjoituksia, joo. Teen. Mä luulen, että mitä sä harjoittelet siellä? Suomen kieltä vai? Harjoitteletko sun? Ei. Ei, fyysinen. Okay. Kotonako? Joo, vai? Kotona. Joo. Okei. Okay. Ja mä sanoisin, että säännöllisesti mä harrastan liikuntaa kotona. Okay. Harrastan liikuntaa, okei. Okay. Kyllä, harrastan liikuntaa kotona. Miksi sä et käy kuntosalilla? Ei, vain kotona. Miksi sä et käy kuntosalilla? Meillä ei ole aikaa. Aika. Joo, menee okay. Kuntosali. Okei. Okay. Joo, okay. Niin vaan. Ei, mulla ei ole aikaa käydä. Käydä? Joo, kuntosali. Missä? Joo, kuntosaliin. Onko? La. Joo, kuntosalilla, joo. Joo, käydä kuntosalilla. Salilla. Okei. Okay. Okay. No niin, eli sä oot kiireinen mies. Kiireinen, joo. Joo, mies, melkein, kyllä. Joo. Joo, joo, kyllä. Aika kiireinen. Onko kotitöitä ja kotitehtävä sama
Ei, ei. Kotitöitä, eli tuo imurointi, missä oli tämä imurointi ja sitten pyykkien peseminen, ruoan laittoja, se on kotitöitä, tai ne on kotitöitä. Ja sitten kotitehtävä, eli nyt oppitunti loppuu ja mä annan teille kotitehtävät. Sinä harjoittelet sitten lisää. Läksyt. Lapset sano läksyt. Kun ne tulee koulusta kotiin ja sitten ne tekee läksyjä, kotitehtävä. So what is it? Homework. Yeah, homework. Is it in English homework and homework? I'm not sure. No, I don't know in English. Yes, but there is a difference on ero on. Yeah, career. I mean, England eksi kotityö, kotityö tarkoittaa household chores. Okay. Your household work. Mutta kotitehtävä on homework. Joo. Opettaja antaa kotitehtävät. Joo. Ja läksyt. Tai sitten läksyt. Niin lapset sanoo. Joo, läksyt. Tai sitten miksi ei? Sinäkin voit sanoa, että joo, läksyjä. Okei. Ja sitten kotitöitä kotona. Mä teen kotitöitä. Eli mä pesen lattia, mä pesen pyykkiä, mä imuroin. Imuroin. Niin edelleen. Yrjö, onko nyt selvä? Joo. Okei. Ja kumpin useamman sanotaan laita tai tehdä ruokaa? Ei ole väliä. Joku toinen sanoo, että mä teen ruokaa, toinen sanoo, että mä laitan ruokaa, ja sitten toinen sanoo, mä kokkaan. Kokkaan. Ei ole väliä. Ihan sama. No matter. Niin useammassa. Joo. Mitä odotan? Mun suomalainen mies, mitä se sanoo? Se sanoo, mä laitan. Joo. Mun suomalainen mies, avopuoliso, se sanoo, mä laitan ruokaa. Mutta välillä se sanoo, mä teen ruokaa. Joo. Kyllä, ne kaikki käy hyvin. Kyllä. Okei. Kiitoksia. Meillä on niin vähän aikaa. Hitsi. Joo, Roni. Joo. Roni, joo. Voisitko lukea tämän kysymyksen ja vastata siihen? Kyllä, mä voin. Kiitos. Onko sulla tarpeeksi aikaa levolle? Joo. Levolle. Joo, levolle. Levolle. Like the rest. Hyvä. Joo, levätä. Joo. Levätä. Levätä. Joo, to have a rest. Tarpeeksi, mitä tarkoittaa, Roni? Tarpeeksi. Tarpeeksi tarkoittaa, sulla on riittää jotain tehdä. Kyllä. Riittävän paljon. Joo, tarpeeksi kyllä. Riittää. Okei. No niin. Onko sulla tarpeeksi aika levolle? Roni. Minulla ei ole tarpeeksi aika levolle. Okei. Valitettavasti. Joo. Valitettavasti. Unfortunately, I think. Valitettavasti, joo. Joo. Mulla ei ole tarpeeksi aika levolle. Joo. Miksi, Roni? Koska mulla on kova kiire. Okei. Kova kiire. Koko päivä viikolla. Okei, eli päivittäin, niinkö joka päivä? Vai mitä, joka arkipäivä? No päivittäin. Arkipäivä. Päivittäin. Päivittäin se tarkoittaa joka päivä.
Roni? Kyllä, joo. Joo, päivittäin, okei. Okay. Mitä sä teet? Miksi sulla on kova kiire? Koska mulla on minun tehty opiskella. Okei, okay. Täytyy opiskella. Joo. Mitä sun täytyy opiskella? Se on kansainvälinen liiketoiminta yliopistossa. Oh, okei. Okay. Opiskeletko sä suomen kielellä? Ei. Aha, englannin kielellä. Joo, joo. Mun täytyy opiskella ahkerasti, mä luulen. Joo, ja tuota yliopistossa. Joo. Yliopisto on Jyväskylä. Sitten kuka susta tulee? Mikä ammatti Jyväskylässä, okei? Kansainvälinen liiketoiminta. Tuleeko susta sitten liikemies, like businessman or? Joo. Joo. Liikemies. Liikemies. Joo, liikemies, kyllä. Tai yritys. Yrittäjä. Yrittäjä, joo. Okei, yrittäjä, joo. Mun täytyy opiskella ahkerasti Jyväskylän yliopistossa. Joo. Mä opiskelen lääkäriksi? Ei. Ei. Sana. Kansainvälinen liiketoiminta. Joo. Okei, kato. Yrittäjä. Joo. Jos lääkäriksi opiskelen, jos yrittäjä plusksi. Roni. Yrittäjäksi. Kyllä, joo, yrittäjäksi, joo, kyllä. Ihan yksinkertaisesti, jos sä nyt et ole yliopistossa, jos puhut vaikka naapurin kanssa tai sitten mun kanssa, sun ystävän kanssa, sä voit sanoa noin yksinkertaisesti, että mä opiskelen yrittäjäksi, joo. Ja that's okay, kyllä, kyllä, kyllä. Mutta sitten, jos sulla on joku paperi, joku todistus, sä menet Kelaan ja sitten näytät, sitten ehkä ei niin yksinkertaisesti, mutta ihan näissä tilanteissa se sopii paremmin, kyllä, yrittäjäksi, joo, kyllä. Hyvä, kiitoksia, kyllä. Kiitos. Eli sulla on kova kiire, joo, ja valitettavasti ei ole tarpeeksi aikaa levätä jotain levolle. Onko sulla perhe, Roni, täällä Suomessa? Ei, en ole perhe. Okei. Okay. Asutko yksin? Mä oon yksin, joo. Okei, okay, asun yksin, joo. Kyllä, kiitoksia. Nyt, mulla on teille tämä sana. Ehkä astmatietä tai yriötietä. Laatuaika. Kuka tietää? Joo, mikä? Mä tietän. No niin, Ram tietää. Joo, quality time. Se joo. On. Joo. Ei, ei puhuta. Ei okay. Puhuta englantia. No niin. Ram. Okei. Okay. Suomeksi. Joo. Jos mä vietän aika mun perheelle. Okei. Okay. Mun perheen kanssa. Joo, jo. Mun perheen kanssa. Se on laatuaika. Koko mielen. With full mind. Koko mielesti, joo. Kännykkä äänittömänä, pois, äänit pois. Joo, ei kännykkä,
Joo. En tiedä, ehkä ei telkkari, on sammutettu pois joo. päältä ja kaikkea. Joo, vain perhe nyt. Joo. Tai siinä on puoliso, puolison kanssa, joo. vaimon kanssa tai miehen kanssa laatuaika, kahdestaan. Joo, kaksi kahdesta. Kaksi. Tai sitten lasten kanssa joo. laatuaika. No. Tai ehkä ystävän kanssa, sinä ja Roni, ja laatuaika. Kyllä, kyllä. Kiitoksia paljon. Kyllä. Eli vietän aikaa mun perheen. Puolison, joo, puolison. Tai lasten. Perheen kanssa, joo. Tai ystävän kanssa, miksi ei? Joo, laatuaika, kyllä. Mm-hmm. Onko se oikein, laatuaika se tarkoittaa, että se on huodollinen aika ihmisille? On, kyllä, se on tosi, totta kai, se on hyödyllistä. Okay. Vaikka, kato, sinä luet vaikka kirjoja tai kirja sun lapsen kanssa, te katsotte kuvia, te luette, okei, se on laatuaika, koska se tekee hyvää. Totta, on hyödyllistä, totta kai. Olla yhdessä, se on jo hyödyllistä. Jos on hyvä mieli, sä hymyilet ja olet iloinen, se on hyödyllistä jo. Kyllä. Kiitoksia, kyllä. Lisa? Joo, olenko oikeassa, että laatuaika on aina ihmisen kanssa, toisen ihmisen kanssa? Minä en... Se laatuaika. Vaikka jos sulla on koira, joo, ja sä rakastat sun koiraa tosi paljon, ja te... olette yhdessä mökillä jossain. Joo, se on myös laatuaika. Miksei? Joo, kyllä. Se ei ole aika, kun minä olen yksin. Sori? Sitten se on aina niin. Joo, eli sä oot jonkun kanssa. Joo. Sä olet jonkun kanssa, with somebody, kyllä, joo, kyllä, laatuaika. Mutta jos katselin elokuvia, se ei tarkoita laatuaikaa. Laatuaika, jos sä oot yksin, nyt mä ymmärrän jo, mitä Lisa tarkoitti. Se on oma laatuaika, joo, kyllä, oma, your own. What is it? Quality time? Was it in English? Sorry, I don't. Mä en muista. Yes. Joo. Yeah. Joo. Okay. Eli oma sitten. Se on oma aika. Oma laatuaika, jos sinä olet yksin. Yrjö. Okei? Okay? Se tot niinkin. Sorry? Joo. Se on toki niinkin. Selvä. Selvä. Joo. Oma. Sulla on sitten oma laatuaika, jos sä oot yksin. Joo. Ehkä. Tai yleensä kyllä. No joo, on niitä ihmisiä kyllä. Mutta yleensä kyllä laatuaika, kun sä vietät jonkun kanssa. Ja sitten oma aika. Oma. No sekin voi olla kyllä toisen kanssa, miksi ei. Ystävän kanssa esimerkiksi. Joo. Tarkoitko latu? Voit olla yksin. Voit. Yes, you can be also alone. Why not? Oma. Mitä? Sano. Tarkoitko latu quality? Kyllä quality. Joo, laatu. Kyllä. Esimerkiksi vaate, paita. Voi olla tosi hyvää laatua, like a very good quality, joo, kyllä, quality, yes,
Sitä miksei se ei perhe aika. Miksi ei? On. Voi olla. Joo. Kato, tässä perheen. Joo, puoliso, sinä ja sinun puoliso. Kaksi ihmistä kahdesta. Okei. Laatuaika. Lasten kanssa, sinä ja lapset. Okei. Laatuaika. Koko perhe. Okei. Laatuaika. Sinä ja sun ystävä tai ystäviä. Okei. Laatuaika. Ja sitten ja yksin voit myös olla. Yrjö. Siis mitä sä tarkoitit, miksei perhe? On. Joo, perheen kanssa myös, totta kai. Tarkoitin, että eikö sanotaan perheaika. Kuka sanoo perheaika? Voi sanoa perhe. Ei kuka, se on kysymys. Eikä ihmisten sanotaan perheaika. Ihmisten sanotaan latuaika. Ei, sä voit sanoa perhe tänään. No, miten suomalainen sanoo? Tänään meillä on perheaika. Voi sanoa. Joo, tänään mä vietän mun aika. Tai vietä aika mun perheen kanssa. Perheaika. Kyllä, voi sanoa perheaika. Ja laatuaika. En tiedä, ei ole väliä minusta. Että se on sitä laatuaikaa, jos sä oot perheen kanssa. On. Mä ehkä en ymmärrä kysymystä, mä en tiedä, mutta perheaika kyllä. Ja. On hyvä. Kiitos. Selvitsin sen. Joo, laatuaika. Perheen kanssa on hyvä, kyllä, joo. Okei. Vielä yksi kysymys ja sitten tätä me jatketaan ensi viikolla vielä. Asma. Onko Asma täällä? Ei. Okei. Yrjö. Joo. Ota se kysymys. Onko sulla tarpeeksi aikaa sun perheelle? Joo. Onko sulla tarpeeksi aikaa sun perheelle? Sometimes. Joskus. Joskus, joo. Yeah. Joskus. Elikkä ei. Okei. Okay. Ootsä töissä? Ootsä töissä, Yrjö? Olet työskentelin kaksi kuukausi sitten. Okay. Joo. Ja nyt minä työtön vai? Työtön jo, okay. koska I'm prepared. Okei, okay, valmistaudun. Joo, valmistaudun. Joo. Ilmoittaudua ammattikouluun. Okei. Okay. Elikkä sä haluat hakea ammattikouluun? Joo, olen hakenut. Okay. Sä oot hakenut, okei. Okay. Joo, ja tulen ensi viikolla Suomeen. Ai jaa, no tervetuloa. Oho, elikkä ammattikoulu täällä Suomessa, onko se? Joo. Tää, okei, okay, tervetuloa. Ja millä kielellä sitten tuo opetus tapahtuu? Englannin kielellä vai suomen kielellä? Suomen kielellä. Okei. No sä oot tosi fiksu minusta, sä oot tämmönen nopea opiskelee, totta kai pärjäät. Pärjäät, joo. Nopeat? Fast, like fast to learn. Sä oot nopea opiskelee, eli sä opit asioita, uusia asioita aika nopeasti. Joo. Mistä sä tiedät? Musta tuntui niin. Intuitio. Joo. Okei, okay. Joo. Elikkä pärjäät kyllä. Joo. Voi olla hidas opiskelija, ei se haittaa, mutta on vaikea se pitkä tie. Ja sitten toinen on tosi nopea. Ja se on hyvä kyllä, että ole vain tarkka. Tarkka, exact.
is it? Joo, eli kyllä elämä on tosi kiireinen, mutta sitten pieniä juttuja, pienet jutut on myös tärkeitä, eli me halutaan puhua oikein, me halutaan kirjoittaa oikein, että ei kova kiirettä, ole tarkka aina. Joo. Kyllä, mutta nyt filosofi. Joo. Kiitoksia. Joo, mä tykkään vähän miettiä asioita ja miksi tämä ja miksi. Minä en ymmärsin kaikkea, mutta ymmärsin. Että meillä on aina kiire, ja sitten sinulla on me kiire. Unohdamme pienet asiat, eli joku pieni asia voi olla tosi tärkeä. Joo. Some little thing can be very important, joo. Mutta meillä on vain kiire ja that's it. Kiire koko ajan, joo. Mutta, ja myös suomen kielessä on hyvä olla tarkka, aha, okei. Okay. Mitä tarkoittaa olla tarkka? Is it to be exact, Ram? Yes. Be precise, exact, tarkka. Precise, tarkka. Venäjäksi voin sanoa, in Russian also, yrjö, vnimatsellen быть. Joo, ei kiirettä. Ole tarkka, ole jo rauhallinen, kyllä. Myös suomen kielessä kaikki onnistuu. Kaikki onnistuu. Sitten varmasti. Joo, kaikki varmasti. Ja tarkka, se on sama. Ei, tarkka on, sinä olet tarkka, kun sinä luet esimerkiksi tekstin, ja sinä olet tarkka, sä joka sana, okei. Ja sitten onnistuu, eli to be in success, is it? Like, kaikki on hyvin, eli sinä pärjäät, onnistua. It will be okay. Joo, minä onnistun. I will be okay with it. Mä onnistun. Kyllä. Esimerkiksi Yrjö onnistuu ammattikoulussa, mä luulen. Mä toivon. I hope. Kyllä. Jos oltiin oikeasti, mulla on sama tilanteesta. Koska minä olen hakenut ammattikoulun Suomen ammattikoulun ja minä lähden Suomeen huhtikuussa opiskelemaan ammattikoulussa. Okei. No tervetuloa. Kiva juttu, tosi kiva juttu, Lisa. Joo. Kiitos. Kyllä. Ja menestystä teille ja mä toivon, että kaikki menee hyvin. Kyllä, te onnistutte, Yrjö ja Lisa. Kyllä. Ja joo. Sitten Roni pärjää siellä yliopistossa. Joo. Ja sitten hyvä yrittäjä tulee sinusta. Roni. Kiitoksia. Hei, mä lähden nyt vain hakemaan mun lapsen koulusta. Anteeksi, kiitos paljon ja nähdään ensi viikolla perjantaina vielä. Ja sitten maaliskuussa taas sunnuntaisen. Onko se hyvä? Joo, maaliskuussa. Okei. Kyllä, hyvä. Nähdään ensi perjantaina. Kiitos Roni, tervetuloa uudestaan. Joo, oli kiva juttu. Joo, kiitoksia. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.